Pensikon reunalla. Tarinoita maalta. Ja oikein sydämellisesti tervetuloa Pensikon reunalle ja podcastin pariin. Ei ole mitään hätää, kun se on taas Pensikon reunan isäntä teidän kanssa tässä rupattelemassa. Kuulkaattehan te ihmiset. Mä en ole oikeastaan tässä kerennyt laittaa tikkua ristiin sen suhteen, että olisin keksinyt jonkun erikseen aiheen tälle jaksolle, mutta täytyy sanoa, että sen verran oli tapahtumia tuossa viikolla, että ehkäpä tästä yhden jaksollisen saa sitten aikaa. Homman nimihän nyt on se, että kun tässä meikäläisen talossa, missä asuin, eli kotitalossa, niin täällä ei oikeastaan noita istutuksia ollut ihan hirveästi tuossa pihalla enää sen jälkeen. Äitimurri ei jaksanut kattokaapas silloin vanhana enää hirveästi niitä tehdä, ja sitten mä olen unelmoinut tuommoisesta terassin rakentamisesta tuohon navetan päähän, missä on sitten kiva aurinkoisina päivinä katsella ja äimistellä, ja sitten auringon laskiessa siitä näkisi kauniisti tuonne auringonlaskun suuntaan. Niin semmoiset projektit on käsillä, ynnä sitten onhan siinä paljon muutakin. Ja tietenkinhän se, kun terassia aletaan rakentamaan, niin pitäisi jonkunnäköiset pohjat siihen ottaa. Se on vähän niin kuin hyvä baari-ilta, niin myös terassikin, että pohjat täytyy olla hyvät. No eihän siinä mitään. Minä aloin tietenkin ensin vanhaa International Traktoria tuossa virittelemään käyntiin. Sehän onneksi starttasi niin kuin palamun alta, niin kuin sanotaan, ja perälevyn kanssa kuorin pintamullat, ja sitten oli aika lähteä hakemaan soraa, serkkumiehen soramontulta tuolta. Niin ei muuta kuin se kärryä perään ja niin edelleen, mutta täytyy sen verran sanoa tämmöinen yksityiskohtaisempi selostus siitä aamusta, kun mä lähdin sitä tekemään, nimittäin oli niin väkevä nostalgia siinä hetkessä. Kun se on tällä tavalla maalaispojalle oli tietenkin pienenä poikana, nuorena miehenä, nämä kaikki tämmöiset traktorit ja koneilla työn tekeminen, niin se oli hirveän kiehtovaa. Ja siitä on jäänyt semmoisia hyviä muistoja, tiettekö semmoisia wow-efektejä mieleen. Niin olipa kyllä jotenkin todella upea se fiilis, kun oli kuulas kesäaamu. Starttaat vanhan traktorin, jossa diesel palaa pikkusen laiskasti ja se tuoksu tulee nokkaan, niin se on kuuma homma, miten jotkut tuommoiset tuoksut saattaa heittää yhtä äkkiä 25 vuoden taakse johonkin tiettyyn hetkeen. Ja mulla tuli niin oikein ryöppysi, tiettäkö, aivokurkiaisesta kaikki tämmöiset vanhat hyvät fiilikset nuoruudesta, lapsuudesta, kun tehtiin peltotöitä traktorilla, millä se tuoksui ja tällä tavalla, niin olihan se mahtavaa. Ja siihen vielä kun riipasi itse jauhetusta pavusta, kuule etiopialaisen kahvin naama, niin aika lailla oli valmis seikkailu. Ja Intikka, eli International Traktori, mikä meillä on, niin siinä on semmoinen noin ehkä 1/3 kierrosta klappia, eli väliä ohjauksessa, ja se on niin sanotusti nopealla perällä, eli se kulkee aika mukavasti, varmaan semmoista 50 sillä tyhjänä pääsee, niin sillä ajaminenhan on sillä tavalla, että se pitää vähän niin kuin tietää, miten sillä ajetaan. Eli et pysty luottamaan siihen, että jos pidät rattia suorassa, että se pysyy se komootti tiellä. Ei ollenkaan. Se pitää vähän niin kuin sillä tavalla tökkiä aina, kääntää rattia sillä, että se ottaa niin kuin siihen ohjaukseen ja töniä vähän niin kuin aina laajalta toiselle, niin se menee pikkusen niin kuin kalaveessä koko ajan. Kun mä lähdin puottamaan tästä tuonne Soramontulle kärry perässä, niin tuntui siltä, että ehkäpä sitä on jollakin tavalla kenties tämmöinen joku hurjapäisyys kadonnut päästä, koska aluksi ei uskaltanut lämätiskissä rallattaa menemään ensimmäisen 1,5 kilometriä, mutta kyllä se viimeinen kilsa siihen hiekkatien päähän, niin siinä jo meni niin kuin vanhaan tyyliin lämätiskissä ja dieselihasi nokka ja kevät ja kesä on tulossa, niin oli aika mainiota. No siinä sinänsä ei mitään dramatiikkaa ollut, pääsi Soramontulle ja serkkumies nakkasi muutaman kauhallisen soraa tuonne kärrylle ja meikäläinen lähti ajamaan sitten kotiin päin hissuksiin ja mä sen samalla kun ajelen, niin rupesin miettimään, että aika kova liikenne täällä meillä päin näillä ihan tämmöisen mehtäautoteillä, että täällä yleensä ei niinku liiku mikään eikä kukaan. Niin nyt menee täysperävaunua ja 2 isoa maasiirtotraktoria, tai siis iso traktoria, jolla oli maasiirtokärryt perässä, sorakärryt perässä, niin rallaavat menemään, ja mä mietin, että mikähän juttu. Siinä tosin taisi olla joku rakennustyömaa tuossa lähellä, että mihin ne sitä hietaa sieltä kelekko. Niin tietää varmaan, että kun tuommoisella vanhalla, olisiko se 70-luvun puolella rakennetulla International Traktorilla kapealla semmoisella hurruttaa menemään siellä, niin sillä tuntee itseänsä pieneksi, kun ne nykypäivän traktorit on kuin 4 kertaa tuon traktorin kokoisia, millä itse ajaa. Piti vähän penkkoja nuoleskellen ajella siinä. No eipä mitään, matka jatku, saatiin väisteltyä traktorit ja täysperävaunut, niin
sehän vaikutti ihan paratiisinomaiselta meiningiltä, kun ajelet menemään sillä pölynarskuu hampaassa, koska se on niin sanotaanko näin, että se on ollut aika kovalla käytöllä se meidän traktori aikanaan, niin siinä ei esimerkiksi toista ovea enää. Niin sieltä vähän pölyä nousee, niin hampaat rutisi hiekkapölystä ja tällä tavalla. Oli niinkö mun mielestä semmonen kunnon meininki. No annas olla, sehän kuulkaa kohta alkaa se traktori siinä yskimään ja se sammuu tien varteen, melko keskelle. No voi helevata, mulla tietenkin pikkusen alkaa sen jännittelemään, että niin, tässä on tuo sora-ajo käynnissä, että se on vähän semmoinen kolariuhka nyt, kun tämä traktori on halavaantuneena täällä. Se nimittäin oli vähän semmoisessa paikassa, että siinä oli huono näkyvyys, niin starttimoottorin avulla saa nilikutettua ihteni sitten sinne tienposkeen. Ja koska tällä meikäläisen traktorilla on vähän semmoista historiaa, että sillä on niin sanotusti saantiongelmia. Poikamiehet tietää, mistä puhutaan. Mutta traktori ei saanut niin aina polttoainetta, eli välillä tulee polttoainelinjaan joku tukos, koska tankissa on paskaa ja laiskoina ihmisinä me ei ole sitä koskaan oikein jaksattu sillä tavalla putsailla ja irrotella. Mä mietin, että no sillepä ei tässä kohtaa mitään voi, kun ei ole mitään työkaluja mukana, ja siinäpä se Sora-ralli jatkui silloin 10 millin päästä, vetivät 60 niillä helvetin isolla traktorilla, ja sitten se täysperäkin kaahas kuin mielipuoli siinä tiellä. No minä mietin, että eipä tässä auta, kun alkaa apuvoimia tilaamaan. Ja tässä jälleen kerran, rakkaat kuulijat, on se otsalamppumiehen olemassaolon tärkeys. Soitin otsalamppumies Jarille, että voitko panna pelaruksen käyntiin ja tulla kaveriksi. Niin sanoi, että kuule ei mene kauan ja olisiko noin puolisen tuntia myöhemmin hän siltä jo ryskäsi tulemaan. Ja ei mitään, ruvettiin hinaamaan sitten meikäläistä poispäin sieltä intikkaa ja sorakärryä, niin sieltä just kun laitettiin, kattokaapas se hinaus, se kaapeli siihen kiinni ja lähdetään vähän siirtämään, että eteenpäin kokeillaan mennä, niin huomattiin, että sieltähän tulee täysperävaunu taas. Ja ei ole keretty ihan täysin sinne niin reunaan siirtyä, kun olisi haluttu. Ja se painaa meistä ohi siitä huolimatta, niin se meinaa se koko kärry jumalauta sortua sinne ojaan. Mä mietin siinä, että nyt on kyllä erikoista hommaa ja melkoisen kiire, että tästä asfalttitielle on 2 kilometriä ja enimmillään siihen menee ehkä 5 minuuttia, 6 minuuttia, kun me tästä kiskastaa se tuonne tämä meidän yhdistelmä. Niin silti oli nuorella kuskilla niin kiire, että se käytännössä riskeerasi sen koko touhun niin kuin sen urakan siihen, että se ohitti meidät siinä. Ja siinä olisikin ollut selvittäminen sitten varmaan auton omistajalle, eli yrittäjälle, että no joo, se on nyt se sun sorakärry kylellään tuolla hullarin rämmeessä pystössä, että aivan mahtava homma. Mietin siinä vaan, että siinä niin kuin ikään kuin varmaan ehkä vähän näkyy se nuoruuden into tommosissa tilanteissa, että siinä ei oikein malttanut kuski ootella, että no mikä se nyt riittää. Että olisi me lähdetty siitä vähän liikenteeseen ja päästy siihen vähän leveämmälle soratieosuudelle, missä olisi ollut vähän turvallisempi ohittaa. Mutta tämmöistä se on. No ei siinä mitään. Siitä sitten kommelluksitta selvittiin perille ja meikäläinen pääsi sitä intikkaa sitten vähän remppaamaan. No polttoainesuodattihan oli siirtopuvulta niin tukossa, ettei siitä läpi nähnyt. Ja ilmaputsarikin, miettikääpä sitä, se oli niin kuin se olisi tervattu ja pyöritelty jossakin soramontussa se ilmanputsari, niin ihmekään, kun se ei oikein käynyt. Saatiin se toimimaan. Isäukko tuli kyselemään siinä sitten, että no mikä siinä oli, ja minä kerron, että vähän suodattimet tukossa, ja mä sanoin, että liekköhän se tuo ilmanputsarikin alkuperäinen. Se vähän niin kuin loukkaantui, että ei se ole alkuperäinen, on se ainakin kerran vaihdettu. Niin, 70-luvun, joskus 75 vuosimalli taitaa olla, niin semmoinen 50 vuotta on ajettu tuolla traktorilla, ja kerran on vaihdettu ilmanputsarit. Joo, siitä saadaan vähän käsitystä, että minkälaista se mentaliteetti välillä meikäläisillä niin kuin on. No, eipä siinä. Sittenhän se alkoi se hirveä soranlevittely tuossa lapiolla. Ja mä oon huomannut semmoisen homman niin kuin tässä nyt, kun varmaan ainakin somessa minua seuraavat ihmiset huomannut, että mä yritän tuolla kuntosalilla käydä vähän punttia nostamassa. Ja alati rapistuvaa, vanhentuvaa kroppaa niin pitää jollakin tavalla voimissaan. Ja onhan sieltä vähän ehkä sitä voimaa nyt karttunutkin, mutta kyllä se on niin kuin näin. Asia on se, että punttisalilla kun saat voimaa, niin joo, se on varmaan ihan hyvä. Mutta sitten kun ruvetaan lapioimaan tuommoinen 2 tonnin soramöykky levälleen, niin siinä tarvitaan aivan jotakin muuta kuin sitä penkkitulosta, tai sitä kyykky- tai mavetulosta. Ehkä se vähän siinä auttaa, mutta helvetin raskasta se on siitä huolimatta. Eli en yhtään ihmettele, että
on semmoinen sanonta, että jos oot maalta kotos, että no sä oot sitten varmaan sillä lailla aika riskissä kunnossa. Et kun katsoo tuossa noita maajussia, mitä välillä kumminkin niin on semmoista työtä heillekin, että missä tarvitaan fyysisyyttä. Ja sitä kun tehdään sitten päiväkausia, vuosikausia, niin ne tuppaa monesti olemaan aika riskiä jässikkää noi maanviljelijät. Tulee mieleen esimerkiksi se sitten taas niin kuin vähän siltä laidalta niin kuin toiselta puolen niin maanviljely, eli metsätalouden puolelta. Se yksi metsuriukko. Sehän aikoinaan jossakin voimamieskilpailussa semmoinen mitään muuta kuin luuta nahkaa, jännettä ja pikkusen lihasta, niin sehän voitti kaikki voimamiehet niissä kilpailussa aikoinaan. En muista sen jätkän nimiä, mutta kannattaa käydä katselemaan YouTubesta, taitaa löytää niitä pätkiä. No, sepä rönsyili, mutta siis tosiaan huomasin siinä lapioidessa, että kyllä työliikkeisiin tarvittava voima tulee sillä, kun sitä tekee sitä työtä. Mulla on perseposki oikealta puolelta ollut niin jumisa, että yölläkin herätteli, että siihen näin. Pitää tähän varmaan lisää kyykkyä ja venytellä, niin jospa se siitä. Joo, no siinä oli se terassin pohjanrakennushomma, eli siinä meinasi niinku kaatua täysperät mehtään ja mulla hermo loppua, kun vanha kunnon intikka hylkäsi minut tien päälle, mutta siitä selvittiin. Ja olihan siinä semmoinen toinenkin savotta sitten vielä tälle mennä viikkoon. Tässä nimittäin, kun äitimuori hautakivi, niin se oli asennettu sen hauta-alueen ihan niin kuin toiseen reunaan. Se, tiedättekö, niin kuin on se slotti, se alue, mikä on niin kuin merkattu hautapaikka tietylle niin kuin porukalle, mihin ne saa haudata sitten ihmisiä, niin ihan toiseen reunaan, ja sehän on vähän ruman näköinen, että jos sulla on 3 metriä leveä alue, missä se kivi voi olla, niin se on ihan toisessa reunassa. No minä Enon kanssa sitä sitten lähdin siirtämään, ja täytyy sanoa, että tuo graniitti, niin se painaa kanssa aika paljon. Ei nimittäin aivan käsipelillä lähtenyt. Se oli sillä, että meillä oli luvattu Suntion toimesta tuommoinen niin kuin kivikärry, hautakiven siirto on semmoinen kärry. No mehän pelemahettiin paikalle sitten sinne hautuumaalle, niin kuin oltiin sovittu, että siellä pitäisi kärryt olla, mutta eihän siellä mitään ollut. Ja hirveä puhelinrumpa päälle siitä, että milloin saadaan kärryt tänne paikalle. Ja Suntio sanoi, että hän on nyt hautajaisessa, tästä ei hän kerkiä auttamaan. Ja minulla pikkusen V-käärä nousematta. Onko jumalauta tosi, että me on viikko sitten juteltu tästä, että kärryt pitää olla täällä paikan päällä, että me päästään hommiin. Ja se laittoi vielä paperilapulle ylös, niin ei se sitten saanut sitä kärryä sinne, mutta se sitten nakitti jonkun hanslankari siihen paikan päälle. Ja mä en sitten tiedä, mikähän siinä on, että ei nyt sinänsä vitti ihmistä puhua rumasti, mutta vähän sillä pakko sanoa semmoinen yksi havainto, että ehkä ei aivan kaikista ottavaisimpia semmoisia työhön tarttuvaisimpia ihmisiä ollut siellä hautuumalla nämä työntekijät. He kertovat, että he on määräaikaisena siellä, että he on oikeastaan vain kesätöissä siellä. Niin täytyy myöntää, että kyllä sillä Avanti-traktorilla ajelu näytti kiinnostavaa enemmän kuin se meidän jeesaaminen. Että se oli hauska, kun se tulee se tyyppi niiden kivikärryjen kanssa, siihen se alkaa sanomaan, että joo, onpa hirviä iso kivi, ei tuota varmaan kannata alkaa siirtämään. Niin se saatana yritti puhua meidät pois siitä urakasta. semmoinen niin kovasti työt pelotti sitä, että se ei halunnut, että me aletaan tekemään sille mitään, koska sillä oli varmaan pelko, että se joutuu itse hommiin. Mutta ei siinä mitään, me saatiin kivikärryllä sitten lopulta se koko kivenmurikka ylös siitä siirrettyä oikealle paikalle ja maisemoitua ihan nätti tuli. Mutta joo, loivaliikkeinen oli Suntio sekä hänen hanslankarinsa eli kätyrinsä. Että tämmöisiä tässä nyt mennä viikolla ollut, ei oikeastaan mitään muuta aihetta tullut. Ajattelin, että pitää tämmöinen pikku katsaus tehdä, että mitä tässä tapahtuu meikäläisen huutseilla ja elämässä, näin kun kevät alkaa koittamaan. Sen verran on saanut kyllä manata, että vaikka tässäkään ei enää maanviljelystä ole ollut vuosikymmeniä, niin semmoinen kesä, kun alkaa tulemaan ja puut viheriö, tai nurmet viheriö ja puihin tulee lehti, niin ei sitä semmoista vapaa-päivänä ole semmoista oikein vapaata. Jos ei oikein erikseen päätä, että tänään mä en tee mitään. Vahingossa ei pääse semmoista käymään, että hupsista lallaa. Enpä tehnyt vahingossa koko päivänä mitään. Kaiken aikaa, kahvikin kuplii satanaan kovasti, niin kaiken aikaa on jotakin pikkuhommaa. Niin kuin isäukko aikanaan sanoi, että se on tämä omakotitalon asuminen vähän semmoista, että aina saat jostakin nurkasta olla kynsimässä. Sitähän tää on. Mutta en minä oikeastaan huonolla sitä kato. Sitähän muuten istus vaan kaljapurkki käänsä päivät pitkät ja lihos ja kuolisi maksakirroosiin. Niin ehkäpä tälläkin on jonkunnäköinen tarkoitus, että tämmöinen ADHD-aivoinen jullikka pitää itsensä kiireisenä, kun on kaikennäköistä hommaa olemassa.
Jo vain. Hei, sen verran ajattelin sanoa tässä, kun mä kyselin tuossa TikTokin puolella noista huppareista, että jos ollaan tekemään tai tämmöistä Pensikorreano tuotesarjaa, niin huoli pois, ystävät rakkaat. Mä oon jo saanut sen verran, että mä oon suunnitellut uuden Pensikorreano logoon. Oon sen verran saanut aikaa. Ja sitten mä oon siirtänyt sen jo tuonne Spreadshirtin nettisivulle, mistä kohta, kun mä nyt vaan kerkiä ja jaksan rakentaa semmoisen nettikaupan, niin niitä alkaa sitten sieltä saamaan on demand meiningillä. Ja mäpä koitan siitä sitten tiedotella eri kanaviin, kun se aika koittaa. Tässä tosiaan on vielä vähän semmoisia kirjallisia juttuja, mitä pitäisi näin koittaa hoitaa. Muun muassa lääkeluvat pitäisi lukea itselle, niin sekin vie vähän aikaa tämmöiseltä loivaliikkeiseltä jutkulalta, niin kuin itsekin olen. Mutta eipä mitään, oikein mahtavaa ja mainiota sen hetkistä hetkeä justiinsa sinulle, joka tätä kuuntelet, juuri silloin kun tätä kuuntelet. Pensikorreanon mies sanoi, että ollaanpa kuulolla ensi kerralla, ja nyt kun alkaa kelit pikkuhiljaa lämpenemään, niin nauttikaapa sitä elämästä, ja älkää missään nimessä valittako säästä. Se on nimittäin minun mielestä yksi turhimpia juttuja, jos säästä valitetaan, sille kun ei oikein voi mitään. Joten olkaapa ihmisiksi.